Erittäin hyvää lauantai-alkuiltaa täältä Nokian uudelta palloiluareenalta ja tervetuloa seuraamaan miesten Champions Cupin puolivälierää. Nokian KRP isännöi tänään tällä Nokian Udenkarhassa hallissa Ruotsin mestari Sturbreta IBK:ta. Joonasson laidasta löytyy Ahola ja hyvin haetaan sinne Liposta, mutta hieman tulee sen verran eteen. Sitten Rantalan paikka kääntää vielä Aholalle ja Ahola malttaa hyvin ja lähellä on, mutta vähän vasemmalta menee ohitse siinä. Hyvin maltilla rakennettu. Sitten on Aholan paikka ja jakaa vielä ja Joona Rantala pistää. Joona Rantala pistää lukemat 1-0. Juuso Aholalta hyvin otettu katko, maltilla kääntö oikeaan laitaan vielä ja katselee, että onko poikittaessa, että paikkaa ei ole. Takaisin Rantalalta Joonasonille. Joonasson pallo hukkuu siinä matkalla. Liponen tulee taustalta ja saa sen itselleen. Tyylikkäästi vielä Rystylä pelaa. Sitten Ahola, Hyvärinen pistää takakulmaan. Oikea alakulma helättää 2-0 KRP maalista vastaan. Luukas Hyvärinen ensimmäistä kertaa virallisessa ottelussa kotiyleisönsä edessä ja lukemat 2-0. Huomaa tuosta pystyasennosta, aivan ei tietoinen ole mistä pallo tulee, mutta hyvin asioittanut, mutta sitten Gabriel Kohonen kuittaa ylivoimalla 2-1. Tarkka laukaus vasempaan yläkulmaan ja tuolle ei enää Roni Tuonanen mahda mitään. Sturbreta päätyy, kun KRP 3 pallolla pääsee pelaamaan. Ahola kokeilee matala laukaus ja maali edustalle. Hyvä syöttö Hyväriseltä ja Joona Rantala 3-1 taululla ja aika maukas passi Hyväriseltä täytyy sanoa, että siinä olisi tosi moni kaveri tuutannut itse. Sieltä löytyy Eriksson. Eriksson hakee sieltä haastoa, mutta pyyhkäisee pölyt pallosta. Eriksson poikkari ja nyt sitten Ahola pääsee tähän väliin, mutta Nemetsek on parkkeerannut sinne siten, että pallo Aholan jaloista Nemetsekille ja hän pääsee sitten tuuttaamaan illan seuraavaa osumaa uuniin. 3-2 kavennus nopeasti KRPn edeltävän maalin jälkeen. Nemetsek. Sitten kokeilee tolpassa ja tolpan kautta menee sisään. Viktor Nystedtin kokeilu 3-3 tasoittaa Sturbreta ja aktiivisesti siihen Löydman pyrkii ja hyvä poikkari ja Juuso Ahola naulaa 4-3. Kyllä KRPn ylivoima, kuten sanoin, niin tehokkaana tunnettu ja voidaan todeta myös tehokkaaksi. Saaranen sinne kärkikarvaajana. Sitten löytyy tilaa Weidmanille. Weidman kokeilee ja kyllä on kaunis laukaus Lauri Alkin jalkojen välistä. Alkki on siinä aivan oikein kyllä peittämässä, mutta joutuu ikään kuin liukumaan peitolle. Jalkojen väliin löytyy tilaa ja Arkkila edelleen pyrkii löytämään sitä kovasta. Kohonen pyrkii haastamaan, Karvonen tulee taustalta, pelaa pallon alas Ukkoselle. Kovanen. Nyt sitten huolimatta syöttö Kouvaselta. Kohonen tähän väliin kokeilee ja lukemat 4-5. Ei maskia, mutta aika kammo junttaa tuonne ylähyllylle. Joo, kun Kohonen pääsee tinttaan tosta. Eriksson lähtee ajamaan keskelle. Hyvärinen pelaa Ahola ja Ahola hyvällä jalalla tulee ja nyt Juuso Ahola laittaa pelin tasoihin. Jälleen Luukas Hyvärinen ottaa hyvän katkon Juuso Ahola tyylikkäästi pomputellen läpi ja kädet käyvät. Ja pallo on Sturbreta maalissa pelitasoissa. 5-5 tilanteessa, 3.52 kellossa jäljellä. Rantala. Hyvärisen kokeilu, menee oikealta ohitse. Ahola ja Vili Liponen maalin edestä! 6-5! Sinne vain Vili Liponen hiipii maalin edustalle ja hänet unohdetaan aivan ja pallo ikään kuin puolivahingossa siihen päätyy, kun Ahola saa sen tökättyä Liposelle ja herra saa sen nostaa siitä. Rantala pyöräyttää vielä pallon laidosta ylitse ja Unkari soi. Nokian KRP ottaa ison voiton lukemin 6-5 Champions Cupin puolivälierässä numero 1 Sturbreta IBK:sta ja kyllä täytyy sanoa, että draaman karta ja jännitystä tässä ottelussa